Joo, kaikki se on Teemu, ja tää peli on Clay for Foppy, ja me jatketaan siitä, mihin me viimeksi jäätiin. Elikkä, mitäs kaikkea meillä viimeksi nyt olikaan? Me oltiin siinä yhdessä huoneessa, missä yksi öttimönkijä kävi meidän päälle, ja sitten täällä oli tämmönen huone. Tästäkään mulla ei mitään hajua, mitä täällä on. Tutkitaan vähän se katsella ympärillä. Elikkäs... Täällä on. Mikäs huone tuo? Ei se olekaan huono, vaan tää on tämmönen tila tän nurkassa. Mitäs tossa? Ei nyt tossakin maltsi. Ei. Katoin vaan väärin. Joka tapauksessa mä jätin viimeksi tänne ja... Onks täällä oikeesti jo yhtään mitään? Cancel it on the floor. Okei. Niin, liittyyks ne jotenkin johon? Hei, onks tossa hyllyn takana yhtään? This door is locked. There is a note taped to this too. There are only two. There must be four to trigger. I wonder what that means. Niitä on vaan kaksi, mutta täällä on neljä. Just mä kokeilin tätä kynttilää äsken. Odotas. Cancel it on the floor. Joo. Elikkä meidän pitää löytää jostakin vissiin sitten tähän parit. Okei. Elikkä, niitä etsimään sitten. No mistä minä mukaan ne löytäis? Mulla on mitään juo, mistä mä mukaan yrittäisin niitä etsiä. Ei täällä ole alalkiviä. Tää mä tänne kovin katso. Aha, täällä on ovi, joka on lukos. Ylläri. Tässä oli tämmönen huone. Tästä mä en muista, että oliko täällä yhtään mitään. En ainakaan kyllä nähnyt silloin, mutta... Mikä... Tuolla. Ei oo mitään tossa. Onko no? Ne on tikkaa! Aha! Ja arkeen minkä nämä menee. Jep. Nää menee sinne alas ihan helekutaan pitkän matkan taakse. No, mikä siinä työnnellä sitten niitä. Mut tässä välissä... Tallennetaan. Siis pitääkö mun tosiaan... Joo. Ja mun tuurilla... Se yksi tulee tässä vielä häiristämään tätä mun työntekoa. Toivottavasti ei. En halua juossa tikkateen sen kanssa kilpaa. Ja tallennetaan taas. Koska ei voi olla liian varovainen. Keep pushing. Keep pushing. Yes. I can now finally reach what is up here. The library. Yep. Kirjasto on vain mitähän mä sillä teen. Missä on kirjasto? Anyone? Where's the library? Olisiko tää kirjasto? Kokeilla. Library. Ei. Oliks täällä? Kokeillaan tätä. Just. Se oli se key on the door. Fuh. Mitäs meillä täällä? Ainakin tuossa on jotakin. There's something on the shelf. Pick it up. Triangular shaped key. Okei. Okay. Mitäs tuossa? Mr. Snuggles Body, eli se on se karhu. Okei, okay, terve taas! Mulla olikin sua jo ikävä. Mä en oo nähnyt sua pieneen hetkeen. Sä nyt ihan isolta vauvalta viestikin. A big baby. Ei, sä tulet vieläkin perässä. Jos mä saisin täältä vaikka kierrätettyä tälle. Ei, sä kierrät sieltä sille. Mihinkä mä oon menossa? Mihinkä mä oon menossa? Mihinkä mä oon menossa? Älä tule, älä tule, älä tule. Hei hei! Ei! Jes, me tehtiin. Siis... Mulla on nyt niinku...
Ei options. Part of Mr. Snuggles. Joku on teurastanut ja palotellut Mr. Snuggles. Who was that? Was it you? Aha, tää oli huono. Elikkä. Tyynyjä. Kynttilä. Täh? Niin? Häh? Mikäs tän nimi on? Mikä tän niinku homman nimi on? Tästä pääsee läpi. Tää huone on ihan pukin. Okei, mitäs täällä on? Mitäs niin pitää? Hei, mähän sain äskeisen kolmikulmaseen. Ei oo, kolmio avan. Niin. Mäkö en voi käyttää sitä. Okei. Okay. Eikä tarvitsisi tuon mitään. Eli minua ei vielä pidetty tulla tänne. Mistä se yksi äsken tuli? Tuli se täältä. En täällä ole mitään. Ja mistä mä löydän ne kynttilät nyt? Siinä on se toinen mysteeri. Tässä käytävällähän meillä oli. Niin, meillä oli täällä tämmönen pyörä. Mä en tiedä mitä helkuttia se tekee. Sä vaan sanoo, että joku liikkuu tai jotakin. Mitä sovi täällä? En tiedä, että täällä on huono. Tyhjä huono. Mikä hälli? Ja täällä oli lukittu ovi taas. Tässä oli toinenkin ovi. Ai niin, ja tää on tää. Elikkä tää on vissi jonkin sortin labyrintti. Niin kuin me viimeksi mentiin. Niin vasen ja oikea. Mentiin vasempaa ja vasempaa. Elikkä mennään vasempaa ja oikeassa. Katsotaan mitä sitten tapahtuu. Mitäs meillä on tää? Eikä. Mennään nyt vasempaan. Karkuun. Ja uutta putkea, eli me myöntiin vasempaan oikeeseen ja mennään sitten oikeeseen. Oikee ja oikee. Ja mennään vasempaan. Okei, täällä on joku. Pimeä. Holy fuck! Okei, täällä on pitkiä käytäviä. Täällä on pimeitä ja täällä oli tuo äskenen. Musta mies. Mikäs tää on? There's something in the pira. Missä mä kalsin käyttä? Okei, nyt karku. Et oo vittu tosiaan. Se on lukossa. Mitäs nyt? Mitäs nyt? Mitäs nyt? Mä vaan odotat milloin mä säikän. Mä täälläkin ovi. Sit tuli tuo. Tallenneta. Me selvittiin sit. Elikkä nyt meillä on Mr. Snugglesin keho ja pää. Olisiko sieltä päässyt tuolta vasemmalta vielä jonnekin muuallekin? Tai me mentiin äsken. Aha, nyt se on lukos. Nyt on kumpikin lukos. Joo. No sopii mulle, eipä hän tarvitse ainakaan mennä sinne enempää. Mikä on tän nimi? Siis joku liikkuu. Siis joku tavara. Something move, leave. Siis mikä täällä mukaan? Tässä huoneessa vai jossain kauempana? Okei, se muuttaa tämän huone. Elikkä tästä huoneesta, tähän tulee siis nyt, tai tuo muuttaa nyt tuo huone muotoa siis tästä lähtien.
Katsotaan, mikä on seuraava. Eli aloitatteko me... Eli onkohan se sininen huone sitten se alkuperäinen? Mikä siinä on? Koska mehän pyörättiin sitä ainakin kerran silloin vissiin. Ja nyt... There's a wheel here. Okei, okay, mä talen on tässä taas. Tsekaatas.